No niin. Nyt tehdäänkin sitten vähän erilainen juttu. Elikkä tämmönen rahkapommi. Elikkä otetaan täältä niin 500 grammaa maustamatonta rasvatonta rahkaa. Ja sitten mulla on tässä tämmöstä makeaa chilikastikkeessa olevaa tonnikallaa. Niin minä sain vähän samantyyllisiä juttuja silloin aikana, kun kulin kuntosalilla. Niin tonnikala oli erilaista vaan. Mutta nyt ei ole mitään semmoista aktiivista hommaani tievossa, niin tää voi sitten syödä vähän proteiinisempaa ruokaa. Ja joo, tässä onkin tämmönen juttu sitten, niin semmonen vinkki. Painakaa täältä näin, että täältä aukeaa tämä paketti, näin. Niin kun kaajatte sitten astia, niin oho, se tulikin tyhjäksi koko astia, niin pikkusen jää reunoille. Niin, siinä on nyt sitten sillä lailla. Ja tässähän nyt on sitten se homma ydin, että tämmöstä pannaan sitten vielä sekkaa. Elikkä tapaskoa. Vanhaa kunnon tapaskoa. Niin. Tää on hyvin simppeli juttu. En oo nyt ihan heti tämmöstä chilitonnikallaa niin maistellu, mutta kerta se on ensimmäinenkin. Tässä on 11 grammaa proteiinia 100 grammaa tätä tuotetta kohti. Ja sitten vaan tästä sekoitellaan tämä ja tietenkin, jos olisi tehnyt sillä tavalla, niin että ei ole kiire, niin, olisi pannut sen tonnikala ensin tuonne ja sitten röpelönyt sen tonnikalan niin sanotusti palasiksi. Tämä nyt tuli. Eihän tästä nyt jotenkin tuntuu, että ei tästä nyt tullut oikein semmoista viimeisen päälle hyvää, mutta ihan syötävää tuohon tarkoitukseen, mihin minä sitä tein. Mä näytän teille kohta. Täällä on näitä minun hiuksia taas. Niin. Ihan normi ruokalusikka. Tämä on sitten ihan oman maun mukaan. Tällä on tarkoitus panna aineenvaihunta kiertoon ja sitten saada vähän proteiinia tuohon. Ja katsotaan miten se takapuoli alkaa laulaa. Tätä pistää suuhun. Kun valmiiksi alkaa kuolla lentää, kun tietää, että tulee hyvää tuo tavaraa taas. Mutta joo, siinä on se. Saa kaivaa täältä kulumia myöten tämä systeemi. Niin. Täältä otetaan
Sitten riisikakkuja. Nämä on edullisia juttuja ja on periaatteessa niin sanottua sitä höttöruokaa. Tai välipallaa vai miksikäs ne sanoo tätä niin. Aukastaanpa nämä. Ei. Paketti. Perkele, kun on tylsät nämä minun saksikko. Menin leikkaan peltilevyä näillä. Joo. Alko sotkee pitkinpäin. Joo. On tällä tietenkin ollut tämä avausnauhakin vaan. En nyt tässä alkaa hämmentää näiden kanssa. Tässä on sitten tämmönen temppu, että tuosta vaan noin. Noin. Siihen. Joo, tapasko oli 5x5 lisäys tuohon. Niin. Tuommoista mössyä tuli. Näin. No sitten muuta kuin suuhun vaan. Kyllä. Eikä ihmiset puhuko sitä ruokaisuussa. Joo. Seuraava video. Kiitos ja näkemiin. No niin, siinä on vielä iltapalaa jutut tähän perään. Niin. Siinä olisi italiansalaattia, kaalisalaattia, vakio riisikakkuja ja sitten riisikakkuja, jossa on juustoa. Ja sitten sitä rahkaa noihin riisikakkuihin päälle. Niin, tämän videon päätämme tähän. Nyt on kyllä 5x5 iltapala. Moro kukkuu!